Ensimmäinen asia, joka hän teki väärin, oli ystävien valinta. Yritin auttaa häntä, mutta se oli jo etukäteen epäonnistumiseen tuomittu yritys. Mitään ei ollut tehtävissä. Vähitellen hän sitten unohti koko asian. Kaikki on mennyt hienosti lukuun ottamatta joitain impulsseja. Silti minusta joskus tuntuu, etten tiedä mitä vaimoni oikein lopulta haluaa. Tyttäreni on sen sijaan aina tullut hyvin toimeen äitinsä kanssa. Hänellä ei kuitenkaan ole kovin läheisiä ihmissuhteita perheen ulkopuolella. Haluan pitää yksityisyyttä. Hän sanoo, meillä olikin enemmän tai vähemmän eettinen kriisi. Kuitenkin olen sitä mieltä, että kannattaa pitää kiinni siitä, mikä päättää. Isä! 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 Minä ymmärrän, mistä se voi johtua. Todennäköisesti kyse on vain siitä, että joku ei rakasta häntä enää. On typerää heidän puoleltaan yrittää salata minulta tunteensa. Joku katselee olkapääni ylitse. Ehkä minä. Ja sanoo, sinä palaat ajassa siihen päivään, jona olit ylioppilaskokeessa. Kyllä, mutta tällä kertaa aion epäonnistua.